Sveitsiä vastaan varmasti melkoinen pettymys. Miltä peli näytti pelaajan silmin? Oli vähän hankala alku ja kyllä kotiyleisö niin kuin sai heille ainakin kovan drivin päälle. Ja me ei saatu siihen alkuun. Meillä oli ihan selviä maalipaikkoja, ei tehty niistä. Ja en tiedä sitten, kun he teki, niin oli vaikea sitten vielä pelata. Et en mä tiedä, mikä siinä oli, mutta nyt kolmannessa erässä ruvettiin pelaamaan vähän. Ja peli vähän parani, mutta ei auttanut enää, kun päästään 6 omiin. Katsomoon näytti, että meni vähän pelin rakenteella vähän hätäilyn puolelle, että osaatko selittää minkä takia? En mä tiedä, jännittikö vai mikä se oli se juttu, mutta ei me ainakaan tällaista olla niinku puhuttu tuolla kopissa ja palavereissa. Joskus se on tällaista, en tiedä. No, miten tästä eteenpäin? No siis tunnaushan jatkuu ihan yhtä lailla ja pelit jatkuu ja me pitää keskittyä vaan niinku tulevaan ja tässä on vielä monta peliä tulossa ja tää ei ollut se peli, mikä meidän pakko voittaa, että se peli on vasta tulossa ja sitä odotetaan kyllä innolla ja lähdetään ihan eri tavalla sitten pelaamaan. Kiitos.